milloin ja miten kaikki sai sitä alkunsa, että mikä on Ruissalo Ämppinkin syntytarina? No, kyllä se on aika selkeästi se, että kun 4 vuotta sitten tuli korona ja piti jäädä kotiin, niin sitten oli aikaa puuhastella kaikenlaista. Ja sitten nämä biisit oli sitten se yksi juttu, mitä mä rupesin puuhastelemaan. Ja sitten kun niitä oli tossa noin, oli ollut aikaa niin kuin ihan huvikseen äänitellä juttuja ja koittaa tehdä jotain biisejä, niin sit kesän tullen, kun alkoi jo vähän nähdä ihmisiä, niin sitten mä sit meidän nykyisen basistiin otin yhteyttä ja kysyin, että halusko hän vähän jeesata äänittely ja miksauksen kanssa, ja silleen se sitten lähti. Siinä ei ollut mitään muuta semmoista suurta oivallusta, että nyt täytyy päästä tekemään tämmöistä asiaa. Mutta sitten jotenkin sen levynteon aikana sitten kuitenkin alkoi niinku tuntumaan siltä, että okei, että ehkä tämä kannattaa tehdä niinku ihan kunnolliseksi levyksi ja miettiä koko homma niinku kunnolla. Ja tuntui, että siinä kohtaa mä olin sitten 27-vuotias, niin tuntui, että mulla on ehkä mä oon jo riittävän kypsä niinku kirjoittamaankin jotain lauluja ja tekemään niinku taiteellisesti eheitä juttuja myöskin. En väitä, ettei nuoremmat pystyisi, mutta itsestä tuntui ainakin siltä, että ehkä olin siinä kohtaa jo vähän päässyt siihen pisteeseen. Mikä sun mielestä muuttunut eniten sitten ton Tähtien suojatit maan povella levy? No siinä ensimmäisessä levyssä oli ehkä vähän semmoista, no siis en mä tiedä, että kaikki on suhteellista, mutta mun silmissä niin kuin varman päälle pelailua. Että siinä oli noin genretyypillisiä ratkaisuja, ja nyt mä yritin sitten lähteä tekemään huomattavasti selkeämmin ihan niin kuin biisejä, joissa on jokin sanoma ja merkitys silleen niin kuin etualalla. Ja sitten myös koitin kuvitella jonkinlaista niin kuin, artistipersoonaa ja kaikkea semmoista, mikä siinä tästä toisen levyn kautta tulisi esille vahvemmin. Kaikki sai alkunsa silloin joskus, kun ensimmäistä levyä viimeisteltiin, ja sitten koko ajan kyllä syntyi biisejä, ja sitten sieltä syntyi se Ruusupuutarha-biisi. Niin se tuntui jotenkin niin omilla jaloillaan seisovalta biisiltä, että tuntui, että sen ympärille pystyisi alkaa tekemään levyä. Ja sen takia se ei ekalle levylle päätynytkään, vaikka se olisi varmaan ehtinyt, niin sitä jäin sitten hauduttelemaan ja kehittelemään sitä varten sitten ihan teemallista kokonaisuutta, mikä lähti sitten biisissä vähän niin kuin sitten versoamaan. Haluaisitko avata noita teemoja vähän enemmän? Et luin jostain, että tässä niin kun kuvataan niin kun vaihtoehtoista olemisen tapaa. Joo, se tulee ihan, mikäköhän olisi semmoinen kiteyttävä tapa kuvata, mutta ehkä jo, se lähtee sitten normien rikkomisesta ja kaikenlaisten haitallisten juttujen kautta. Ja mä en nyt esimerkiksi tällä levyllä lähtenyt hirveästi niin kuin esimerkiksi mitään identiteettiasioita avaamaan. Ne on siellä jossain taustalla, että enemmän mä lähdin keskittymään niin kuin vähän abstraktimmalle tasolle. Ja sitä kautta sitten löysin yllättävän paljon niin kuin sanottavaa jokaisen biisiin. Mutta siellä on noin kuitenkin lähdetty semmoisesta positiivisuudesta ja niin kuin tosi ruusuisesta maailmankatsomuksesta, että käsitelty niin kuin positiivisia asioita, niin kuin turvaa ja vapautta ja tämmöisiä aiheita. Ja ihan tietoisesti jätin negatiiviset asiat tällä kertaa pois, että halusin ehkä jopa vähän provosoivan imelän levyn tehdä. Niin kuin tällaisena aikana, mitä nyt eletään, niin mistä pystyy löytämään inspistä noille positiivisille teemoille? No niitä löytyy niin kuin vaikka ihan semmoisesta fyysisestä, konkreettisesta elämästä niin kuin siinä lähipiirissä. Että kyllä semmoiset ihmissuhteet ja hyvät ystävät ja kaikki tämmöiset, niin siellähän elämä on kuitenkin aika kivaa ja ihmiset on mukavia, niin sitä kautta. Mutta ei sekään tietysti ole itsestäänselvyys. Ei kaikille ei ole niin onnellisesti asiat, että ihmiset kohtelisivat sinua hirveän hyvin ja kyllä mäkin tiedän semmoisia, mutta mä oon nyt keskittynyt itsekin niihin hyviin juttuihin.
keskitytään niihin hyviin juttuihin, niin miten nämä Ruissalo Ämpingin biisit syntyy? Et haluaisitko vaikka nostaa esimerkkibiisin tuolta? No, en mä tiedä, onko siellä mitään esimerkkibiisejä, mutta kaikki syntyy aika samalla tavalla, että sitä vaan ajan kulukseen soittelee tavaraa tietokoneelle ja sitten se yksi idea jää sitten elämään ja se sama demoraita, minkä ekan kerran soittanut, niin on todennäköisesti myös siellä lopullisella äänitteelläkin sitten mukana. Mutta esimerkiksi se Putoan biisi oli semmoinen, että me oltiin jo bändin kanssa äänitelty levy hyvän verran ja sitten siinä mä sitten edelleenkin soittelin kaikkia juttuja ja se biisi ensin syntyi semmoisena aika ambient-maisena ja sitten mä päätin, että kyllähän tästä saisi ihan hyvän mättöbiisin, niin sitten demottelin sitä itsekseni ja kohta se olikin sitten, kun oli sattumat ollut toi äänitysviikonloppu varattuna, niin siellä sitten soitettiin viikon vanha biisi heti talteen, että onneksi rumpali pystyi ottamaan haltuun. Toisaalta en mä tiedä, siellä ei mitään hirveän monimutkaisia rumpujuttuja ole, koska mä en ole rumpali. Millaiset nauhoitussessiot oli tälle vuosalta, että miten kuvailisit sitä prosessia? No ne oli semmoiset, että pari viikonloppua varattiin studiolta, saatiin siellä ainakin rummut, purkki ja kaikkea satunnaista, mitä nyt mieleen siellä juolahti. Enemmän se studiolla hengaaminen oli myös semmoinen bändin koheesiota parantava juttu, että tehdään yhdessä jotain. Ja sitten loput syntyi sitten vaan joko mun työhuoneella tai makuuhuoneessa tai meidän basistin studiolla. Ja sitä tehtiin niin kuin pieni pala kerrallaan ja sitten aina välissä mä hinkkasin niitä demoja ja keksin sinne jotain tuotantoideoita, niin näin se niin kuin pala kerrallaan syntyi ja sitten jossain kohtaa oli vaan pakko todeta, että nyt ruvetaan niin kuin vetelemään lankoja yhteen ja tekemään tästä valmista levyä. Mä en ole itse vielä päässyt valitettavasti keikalle, mutta millainen sun mielessä on täydellinen Ruissalo Ämpingin keikka? Olen kuullut todella, todella hyviä palautteita kyllä teidän keikoista viime kesältäkin. Okei. No, olihan se Sidewaysin keikka tietyllä tavalla aika täydellinen siinä mielessä, että siellähän meillä kävi hirveä tuuri, että meillä oli siellä niin kuin hyvä slotti silloin joskus 7 aikaan, sitten siellä oli aurinkoinen päivä ja sitten kesken hohdebiisin kitarasoolon niin tuli kahden tuulenpuuska ja sieltä puista alkoi tippumaan semmoisia jalavansiemeniä jo koko yleisön päälle ja niitä tuli tosi paljon, jengi oli aivan niin kuin fiiliksissä siitä ja kaikki, aika moni on tullut mullekin sanomaan siitä jälkikäteen. Mutta ehkä se täydellinen keikka olisi kuitenkin vielä vähän myöhemmin ja se olisi joku festarikeikka varmaan isolla päälavalla. Kyllä mä sanoisin, että meidän musa on semmoista isojen lavojen musaa. Että mieluusti mennään sinne niittylavalle kello 23.30 ruisrokkiin soittamaan tai jotain tämmöistä. Mutta ihan hyvin menee pienemmilläkin festareilla, mutta kyllä se ilta tekee paljon. Jees, ehkä tuohon keikkoihinkin liittyen, niin miten tärkeä toi visuaalinen puoli on sulle bändissä? No se on mulle, mä en tiedä onko se niin kuin silleen tärkeä, että mä alkaisin hirveän paljon suunnittelemaan mitään koreografioita tai niin kuin tosi tiukkoja juttuja. Mutta se on ehkä mun semmoinen perusidea, että kyllä bändillä kannattaisi olla joku hyvä luukki, että ne näyttää kiinnostavalta. Ja meillä nyt on ollut vaaleat vaatteet ja sitten itse laittaudun aika sille androgyynin näköiseksi tai feminiiniseksi ja sitten muutenkin koitetaan näyttää hyvältä, niin siihen ollaan panostettu, löydetty Kirputorilta joku sopiva vaate ja pistetty se päälle, niin se ei ole vaatinut ihan hirveästi. Ja sitten ollaan me nyt sen verran panostettu, että kyllä meillä nyt on ollut oma valoteknikko mukana keikoilla ja hänellä tulee omat ideansa, mikä auttaa myös siihen, että homma näyttää niin kuin tosissaan mietityltä ja ammattimaiselta. Ja siitä on yleisönkin helppo ottaa kiinni, kun se näyttää vähän valmiiksi mietityltä se paketti, varsinkin jos on uutta bändiä kuuntelemassa. Jos Ruusupuutarha oli askel uuteen suuntaan, niin yleensähän siinä kohtaa, kun
levy tulee ulos, niin, tai ehkä vähän aikaisemminkin, niin bändeillä on ehkä jo uusia ajatuksia seuraavaakin levy varten, niin onko mitään sellaista niin kuin etiäistä vielä, että mihin suuntaan musiikki seuraavaksi lähtisi? No on niin tässä tämän kevään aikana alkanut tulemaan jotain ideoita. Et siinä kohtaa syksyllä, kun sai levyn valmiiksi, niin en mä siinä kohtaa jaksanut itse ainakaan miettiä yhtään mitään. Et mä ajattelin, että pakko vähän pitää taukoa, mutta nyt on alkanut niin kuin mielessä pyöriä semmoiset genret, niin kuin folk ja iskelmä ja jonkinlainen nostalgia-vipa. Että mä itse esimerkiksi tunnen hyvin Paavo Harjun bändin jäsenet ja sitä mä oon saanut seurata aika läheltä, niin mä oon jotenkin tykkään tosi paljon siitä meiningistä. Sitten mä oon myös kuunnellut tosi paljon Sufjan Stevensia, että varmaan sieltäkin puolelta voisi löytää jotain ideoita. Mä ainakin ihanan niin kuin Sufjan Stevensin tuottajan taitoja tosi paljon. Hänhän tekee kaiken ihan itse, mutta Mut koska puhutaan kuitenkin ehkä tämmöisestä folk-musiikista, niin mä kyllä jatkossa haluaisin saada tähän niin kuin koko bändin ideat mukaan ja myös paljon asioita niin kuin bändin ulkopuolelta. Et sekin on semmoinen ajatus, mikä mulla on tässä pyörinyt mielessä, että semmoinen joku yhteisöllisyys ja yhdessä tekeminen olisi ehkä seuraavan levyn kantava teema. Ja sitä kautta sitten luonnollisesti tehtäisiin bändinä ja otettaisiin mukaan myös ulkopuolisia tyyppejä kertomaan ideoita siitä, että mitä tämmöisessä musiikissa voisi olla. Et paljon on kaikkea tämmöistä korkealentoista ideaa, mutta biisit tulee sitten myöhemmin, että nyt ei ole vielä niitä aikaa. Okei, tämä on vähän tylsä kysymys, mutta mun on vaan pakko saada tietää, että mistä nimi Ruissalo Amping tulee? No, mä ihmettelen, miksi sitä kysytään, koska ajattelin, että se on ihan ilmiselvää, että se tulee Ruissalo Campingista, joka on siis leirintäalue tuolla Turun Ruissalossa. Mutta se syy, että miksi mä valitsin sen nimeksi, niin se kuulosti sopivan niin kuin epämääräiseltä. Ja sitten siinä tulee esille se turkulaisuus. Siinä tulee, ja siitä amping-sanasta tulee ehkä jollekin sit selviää se, että tässä on kyse niin kuin kitaramusiikista. Ja sitten se vielä jotenkin se, minkä mä kekkasin ehkä tässä ihan viime aikoina, oli se, että sit kun se nimi on niin kuin Ruissalo Amping, niin se on niin kuin Ruissalon vahvistamista. Ja Ruissalohan on yksi Suomen kauneimmista paikoista, niin se on myös sellaista tietynlaista luonnon kauneuden vahvistamista. Toinen tylsä kysymys vielä, että miksi himkoveri? Et yllättävän vähän kuitenkin suomalaiset bändit uskaltaa himiin koskea. Niin, sitä mäkin ihmettelen, että mulle se tarkempi kysymys olisi ehkä, että miksi mä uskalsin tehdä sen, koska se oli jotenkin hämmentävää, että en mä missään kohtaa niin epäröinyt kauheasti sitä. Se vaan tuntui alusta asti hyvältä idealta. Siinä on semmoista tiettyä mahtipontisuutta siinä Himin biisissä ja muissakin, mutta erityisesti siinä, mitä meilläkin on monessa biisissä. Ja sitten se melodia ja sävellys sopi tosi hyvin mun mielestä tämmöiseen eteerisempäänkin tyyliin. Ja se, mikä sopii mun mielestä myös hyvin, on se, että Himikin on aika semmoinen romanttinen bändi ja me ollaan kyllä myös. Tuossa kun mainittiin turkulaisuus, niin myöskin turkulaisena aina pakko kysyä, että mikä on sun näkemys Turun musiikkiskenestä just tällä hetkellä? No nämä on näitä asioita, mistä puhutaan ehkä tuolla jossain kahvipöydissä tai näissä, ja usein puhutaankin, mutta mä en itse oikein osaa sanoa. Tuntuu, että ei ole ehkä niinku semmoista samanlaista eloa kuin jossain muissa kaupungeissa. Bändejä niinku on paljon ja näin, mutta ne on vähän ehkä hajautuneet ja tekee asioita niinku omilla tahoillaan. Sanotaan vaikka, että Turussa voisi olla parempikin skene. Mutta mä oon esimerkiksi miettinyt sitä, että nyt kun on tämmöinen bändi, mikä silleen niin kuin pärjää ihan okosti, niin ei mulla ainakaan tullut missään kohtaa semmoisia haluja, että haluaisi muuttaa Helsinkiin vaikka tekemään asioita isommissa ympyröissä, vaan mieluummin mä oon täällä Turussa ja toivon, että täällä sitten alkaisi tapahtumaa jotain tai olla jotenkin esimerkkinä paikallisille.
niin kuin aloitteleville tekijöille, jotka näkee ehkä, että tämmöisellä makuuhuonepuuhastelullakin voisi päästä kuitenkin keikoille ja tehdä levyjä. Onko Turussa tällä hetkellä niin keikkapaikkoja, kun ehkä itse muistaa joskus, että joskus muinoin, niin tietyt bändit soitti Turussa, niin kuin, tai turkulaiset bändit, niin soitti vähintään kerran kuukaudessa. No Turun keikkapaikkatilanne on niin kuin aika silleen, aika tota noin, tunnetusti huono. Et tota, meillä on täällä niin kuin ihan semmoisia paikkoja niin kuin Logomo, joissa käy niin kuin tämmöiset bändit, minkä lipuissa voidaan pyytää 30. Ja sitten meillä on täällä nyt toi Utopia, missä oli nyt esimerkiksi ne Indien iltamat. Ja sitten Utopian alakerrassa on tota noin oma pienempi keikkapaikkansa nimeltä Nirvana. Ja sitten on vielä Dynamo, mutta näistäkin paikoista sitten ehkä niin kuin Nirvana on semmoinen, missä käy semmoiset pienet bändit, jotka ei ole ehkä Turun ulkopuolelle vielä hirveästi päässyt. Ja tota noin, Dynamo ja Utopia on sitten vähän isomman luokan keikkapaikkoja, missä katsotaan kanssa, että täytyy saada myytyä lippuja. Niin tota noin, toivoisin ehkä enemmän semmoisia keikkapaikkoja, missä luotaisiin semmoista paikalliskulttuuria. Esimerkiksi tähän Turun keskustan lähettyville olisi kiva saada muitakin semmoisia paikallista kulttuuria ylläpitäviä keikkapaikkoja. Kirjakahvila on ihan hyvä esimerkki siitä, että miten semmoisia, siellä järjestetään ihan tavallisia bändi-iltoja. Ja tota noin, sit tuolla tota noin, keskustan ulkopuolellakin on tämmöisiä vähän DIY-henkisiä mestoja. Mutta tota noin, mulla on jotenkin semmoinen fiilis, että kun vertaa vaikka Tampereeseen, niin ei tota noin, kauheasti niitä keikkapaikkoja kyllä siihen verrattuna ole. Ainakaan samantasoisia. No niin, hienoja ne Tampereen keikkapaikat. Mennään takaisin Ruissalo Ampingiin. Tuossa vähän puhuttiinkin jo tulevasta tai tulevan musiikin suunnasta, mutta miten vähän isommassa kuvassa, niin millaisia visioita sulla on Ruissalo Ampingin varalle? Millaisia visioita? Tosi vaikea kysymys. Kyllä en mä ole hirveästi miettinyt. Me ollaan tässä näin just sovittu, että me seuraavissa reeneissä puhuttaisiin bändin kesken näistä asioista, mitä me voitaisiin visioida tulevaisuuden ja mihin kaikkeen me halutaan sitoutua. Jos visio on vähän hankala sana, niin olisiko unelma sitten parempi? Unelma on ihan hyvä. Mä tykkään kyllä visioida. Sitä kautta on hyvä niin kuin konkretisoida jotenkin sitä, että minkälaisia asioita niin kuin voi saavuttaa. Mä toivoisin ainakin sitä, että tätä musiikki kuunneltaisiin vielä vaikka 20 vuoden päästä. Ihan silleen, tiedätkö. Sekä nostalgia mielessä että ihan muuten vaan. Ja se olisi niin kuin tavallaan se tavoite, että pääsisi vähän historiankirjoihin. Ainahan semmoista kaikki varmaan toivoo, mutta mä oon yrittänyt tässä kyllä tehdä ehkä aikaa kestäviä musiikkia, enkä pelkästään niin kuin korkeisiin tai tämmöisiä ns. Viraaleja biisejä tai semmoisia hittibiisejä. Enkä mä usko, että jatkossakaan tulee mitään hittibiisejä. Täytyy vaan soittaa keikkoja ja tehdä lisää musaa, niin kyllä ne kuuntelijat sitten löytyy pikkuhiljaa itsestään. Se voisi olla se visio, että tota noin, löytyy Wikipedia-artikkeli vielä parinkymmenen vuoden päästä tai 50 vuoden päästä. Mikä sulla on fiilis, Jack, niin kun, kun puhuttiin näistä tämän levyn teemoista, näistä kauneus, lempeys ja välittäminen ja niin edelleen, niin onko tämä positiivisuus sellainen niin kuin Ruissalo Ampingin niin kuin DNAssa oleva asia vai tutkitaanko jossain kohtaa jotain tummempiakin sävyjä vielä? Ehkä positiivisuus on tota noin, nimenomaan tähän ruusupuutarhaan liittyvä sana, mutta ehkä yleisesti semmoinen jonkinlainen romanttisuus on kyllä, että romanttisuuden kautta niin kuin asiat saa jotenkin semmoisia kauniimpia ja esteettisempiä merkityksiä. Että semmoinen kauneus voisi olla, sehän on positiivinen sana, mutta sen ei välttämättä tarvitse myöskään tarkoittaa sit sitä, että se olisi pelkkä niin kuin iloa ja onnea. Että kauneus tulee pysymään varmasti ytimessä. Positiivisuus ei välttämättä. En usko ainakaan. Mä halusinkin vähän tyhjentää oma pojat soo tässä toisen levyn kohdalla, että pääsis sitten tekemään taas jostain muusta biisejä.